kaatoi pyöränsä. Ja siinä nyt muuten sai pelit pystyä ja Patrik Pulkkisen edessä tällä hetkellä. Ja Patrik tyylikkäästi ohi, pääseekö? Ei sentään, mutta nyt sitten hyvään imuun. No nyt tässä kisassa mä kehityin jonkun verran, mikä oli hyvä juttu, mutta mun startti ei ollut kovin hyvä, että mä en päässyt yhtään sijoitusta eteenpäin siinä alussa. Ja sitten se ryhmä mun edessäni pääsi vähän karkuun ja sitten siitä tippui yksi kuski, kenet mä ajoin kiinni siinä kisassa. Ja sitten me kisattiin sen kanssa kisan lopussa ja mä sain hyvät kisat aikaan ja mä olin tyytyväinen, että mä sain sen taas kiinni. Ja se, että ei joutunut ajaa yksin, että tässä tulee pelkästään uutta oppia jatkoa varten.